Tervetuloa Pac-Man World 2 100% läpipeluun osaan 9. Mä veikkaan, että mä saan... Hä? Mitä vittua? Kiitos kun katsoit ensi video. Okay. Kaikki on hyvin. Mulla oli Tekken 4 muistikortti jostain. Anyway, nyt mä pystyn jäppäämään ja ei tarvitse keskittyä mihinkään. Mä kelasin vielä äänittää tässä vuoden lopussa 9. osan, ja se on Lava 2, mikä on mun mielestä kaikkeesta kauhean, ja se on varmaan sunkin mielestä yksi kauheimmista tasoista. Mä mietin tätä ennen, että mä voisin äänittää semmosen samanlaisen... Okei, nice. Mä voisin äänittää semmosen samanlaisen jakson, missä mä vedin lumitasoja 2 kipaletta ja sit yhden bossin. Mut musta tuntuu, että mulla ei tänään vaan niin paljon aikaa, plus se olisi niinku... Mä en usko, että se olisi muutenkaan niinku silleen kenenkään mielenterveydellä kovin hyvä idea, että sekä tämän 2. tason ja sitten 3. tason ja sitten se lavabossi siihen perään, niin musta tuntuu, että tästä tulee vähän lyhyempi jakso, mutta saadaan ainakin tää tehtyä. Ja sitten ensi video on se 3. taso, mikä mun mielestä pitäisi olla ihan sika helppo. Tai siis ihan suhteellisen helppo. Ja sitten se bossi siihen perään. Mutta tää on nyt vaan 1 taso. Täällä on nyt enemmän laavaa. Oh my God. Tästä 6 kuukautta jotenkin vastaavaa. Musta tuntuu, että mä oon unohtanut aivan kaiken. Siis, ei 6 kuukautta, 3 kuukautta, sori. Ei kai näitä tarvis syödä. Mä vähän niinku en halua ottaa riskejä, koska mä muistan, että oli silleen niinku ehkä tyyli 1 jäätaso, missä mun piti syödä kaikki haamut, koska niistä tuli jotakin tyyli joku hedelmä tai jotakin aivan kauheata. Mä näen, miten mä tuun speedrunaa tänne juoksussa. Okei, en tosta ei sanonut yhtään mitään, ihan sama. Woohoo! Olisi pakko koittaa. Sä oot varmaan nyt risteilyllä para-aikaa viettämässä elämässä parhainta aikaa. Minä olen työtön. Juuri valmistunut. Oh my god. Onks tää niinku doable niinku 1 session aikana? Se voi olla, että ensimmäistä kertaa mun pitää splittaa Pac-Man video 2 osaan, koska siis... Ja siis sehän voi olla, että siis tää on ihan... perseestä, että mun on pakko ottaa se vittu manuaali esiin, niin mä tiedän, miskä mä näitä kutsun. Vau, näitä ei oo siis tässä edes englanniksi, niin mun pitää oikeesti vaan niinku käyttää suomenkielisiä termejä. Tää oli se Stony. What? Eiku mitä helvettiä, tää on tää taso. Tiedätkö sä, ehkä tää on sittenkin se mukava taso. Wow. Vittu, mulla menee kaikki heltit tähän. Oh my fuck. Joo, tai niinku, että mä kelasin... Siis että koko tän niinku... Saatana! Ehkä tää on sittenkin se helpompi taso, mut... Tähän on vielä so far so good. And I already hate this. What the hell? Neanderpack! Oletko koskaan miettinyt, mistä päkit ovat kehittyneet? Tämä mailaa heiluttava vihollinen on todellinen palikkapää. Ja mitä vittua? Mikä toi on? Voiko sen saada jotenkin? Olisiko mun pitänyt saada se? Ei se mitään. Onneksi tokkeneita saa kerättyä myöhemminkin. Mä en oo varmaan game overannut vielä kertaakaan tän pelin aikana. Tai siis tän Let's Playn aikana. Nice. Mä en kyllä muista, että tuliko näistä vaikeampia ajan kanssa. Tai niinku silleen, että niinku onko myöhempien tasojen perkele matset vaikeampia. Nice. Ai tässä voi... What? Kaikki kyllä koettelee mun... Mitä vittua? Mitä mun halutaan tehdä tässä? Häh? Okei. Älä. I did not know what I was doing, I'm sorry.
Mihis nytte? Okei. Lupaava. Mutta toi tokeni ei oo kyllä lupaava. Aivan. Vitun. Ota kiinni. Ja ota ne. Haloo, mut mä en tiedä mitä siihen jäi. Cheat codes. Nää on niinku yberturhia. Onks mulla nyt kaikki? Niinku ei tiiä. On se hienoa. Onks mä missannut jotain? Toivottavasti se on vaan toi. Älä! Oh no! Mitä vittua? Okei, jossakin on omppu. Se on kiva tietää. Vitsi kun mä en muista, että... Mä en oikeesti muista, että miten toi meni. Että pitäis mun kerää kaikki, että mä saan kaikki. Tai niinku, tiiäksä... Se oli joku talvitaso, missä mun piti miettiä, että riittääkö se, että mä käyn vaan kerää sen yhden ompu. Kiva. Ei se voi olla siinä. Okei. Toi on hyvä tietää, että se ei voinut olla siitä. Mut onks tässä nyt se tokken, mikä mun pitää saada? Ei? Voi persereikä. Mä en oikeesti yhtään muista, että pitäis mun tosiaan... onks tässä? Että pitäis mun saada niinku kaikki uudestaan. Täällä. Kamera, please, tehdä yhteistyötä, Kookosta. No niin, missä se nyt on? Tää peli on ihan crazy. Jep. Go, you good player, go! Mitä? Toimi, ole hyvä. Ja mikä tää juttu nyt tässä on? Se on tossa, mitä? Se toimii näin. Näin! Oh, I did not know this was still legal. No mennään. Mikä tää 5 on? What? Onks mä niinku vaan missannut sen vahingossa? Panikoissani. Panikoidessani. No nyt nähdään ainakin, että riittääkö se, että kerää vaan yhden omenan? Tai siis kaikki omenat. Tai niinku ne collectiblet, jotka on jäänyt keräämättä. Ai että, onpa kiva, ei saada. Oh god. Be right back. Ja tiedätkö mä siis... Itsekään et varmastikaan jättäisi silleen tuurin varaan, että... Siellä on vielä se matse, mikä pitää vetää. Ja mä en niinku jaksa ottaa riskiä, että... Sitä niinku... Se tarvitaankin, tiedätkö? Ja musta tuntuu, että mä oon jossakin videossa ehkä jo niinku testannut. Mä en niinku tiedä minkä takia mä otan niinku tästä kyseistä pelistä muistiinpanoja. Mä saan testaa tätä.
R1. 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 Älä viitti, siis mä oon pelannut Pac-Mania ihan vituun pitkään, ihan väärin. Mikä työmaa. What? Otetaan, mulla on yhtä hyvä RNG, kun mä vedän näitä speedruneja. Ottiko sit välistä yhden? Otti. Please! Ei me lävitään. Alright, sit time trial. 348. Onko se paljon? Se kuulostaa tosi paljolta. Irti. Aivan. Mä en saa tehdä mitään. Kiva. Tosta en oo... Perkele! En oo varma, että onko se vörtti. Ei oo vörtti. Ei varmana tuu 2 sekuntia lisää tuosta. Ja näitä ei... Tarvittiis näitä? Mä en tuu koskaan muistaa. Ei varmaan. Joo, ei varmaan tarvii 2 sekuntia tuolta. Jos mä hyppään täältä. Ei. Halo? Onks tää joku bugi? Wow! Wow! Ei. Joo. Ei. Mikä ääni? Onks toi bugi vai... Onks mä niinku tuhoontunut? Tekee ton aina tolleen noin. Oh my god. Kyllä, kiitos. Tässä. Tossa on kyllä rahaa. Ei perkele. Aika? Sit saa ajan. Tipahti tonne. Onks tää vörtti? Oh shit. Toi ois voinut olla vörtti. Wipe ollu. Älä ota damagea, mä pyydän. Please. Onks itse saada damagea? Komenelle kasi, here I come, baby. I don't mind. I don't give a shit.
Oh my god. Mä en tiedä tarvittiin sitä noin paljon though. Mä en halua RNGtä, please. Tai niinku, että mä en tykkää pelaa RNGtä tässä. They're playing with my feelings! Okei, tää oli ensimmäinen tommonen, minkä on nähnyt. 348 ei tunnu realistiselta. Vittu, tää on pitkä taso. Come on, Pac-Man. Back-dog. Don't fail me now, please. Joko. Tehdään yhteistyötä. Joko. Please, please, please. RNG. Ei. Oh my god. 348 doable. Seikilla doable. Fuck. Joko. Ota joku napsaa siitä. Perkele. 349. Freesaaks tää kello? Se ei freesaa. Tää on tyhjä. Se on hyödytön. Tyhjä. 4. 14 sekkaa. Paljon 348? 12? Vai... Paljon mä sain äsken? Oh my god, mä en edes muista. Tuli joku 4 minuuttia jotain. Ne on siinä tos voinut tehdä eri tavalla. Niinku eksäästä jostakin ihan superpienistä jutuista. Mulla ei mitään käryy. Onks tää nyt semmonen, että tää on ihan vitun tiukka aika, ihan vitun paskataso? Hyvä luoja. Toimi. Truly one of the best combos ever. Paskataso ja paskapeli. Eiku. Paskataso ja vitun vaikea aika. Saisko tosta Stoneista jotain? Ei saa. Hyvä tietää, perkele! Jahuu! Juma, mä teen tän jatkossa jatkuvasti. Ui vittu mikä aika. Niin nopea. Oh my fuck. Tiedätkö, musta tuntuu, että eka kertaa mun on... Tulen tekemään tämän jatkossa. Eka kertaa musta tuntuu, että mun on pakko pistää poikki, että mun loppuu aika kautta. Jahuu! Järki. Tein se toisen kerran. Mä vihaan näitä laavatasoja. Mitä vittua? Mitä paskaa? Tuo oli vaan epäreilu. Oh. Musta tuntuu, että mun motivaatio alkaa olla lopussa tämän pelin kanssa. Oh. Musta tuntuu, että mä en kyllä... Mä en pakota. Mä joudun lopettaa äänityksen toistaiseksi tähän ja... Jatkaa seuraavalla äänityksellä tätä vitun tasoa. Mitä helvettiä? 348 on kyllä ihan infernaalinen. Näin ja... No niin. Nyt on alushost vaihdettu ja nukuttu. Niin nyt voi yrittää uudestaan. Vittu! Ei perse! No.
Mä en tiedä, onko toi nopeampi. Bro! My guy. Aa. Joo. Perse. Mitä? Vittua! Voi helvetti. Uskomatonta! Miten vitusti... Paska. Never mind. Skip? Not the skip I needed though! My guy. Sama sykli? Eri sykli? Eri sykli. Holy shit. Tuu tänne, saatana. Oh my god, me saatiin oikeesti toinen sykli. Holy fuck. Sykli. Ei vittu. Bleede. Toi on aivan uskomaton. Mitä sä haluat, mä teen tossa? Oh my god. Vittu mikä taso. Holy shit, dude. Noin, just. Mitä sä haluut? Mitä vittua? Nää on kyllä niin turhii, vittu. Saatiin vielä parempi sykli, holy fuck! Mikä runi! Miten taas mahdollista? Ai. Sama sykli, ihan sama. Nyt mä voin nähdä, että se stabiloituu. Huh. Mitä? Vittu mikä pinball-kone. Sitten on tämmönen runi pähät. What the fuck? Vittu, ei. Mä tarviin tän. Tää oli hyvä sykli. Tää oli ihan täydellinen. Hei! Älä! Ei, tää oli niin epäoptimaalinen. Oh my god, nyt se panee mua tuolla. Eikö se pitää olla niin tiukka aika silleen, että se on ihan ok, jos se on silleen helvetin vaikea taso. Tai siis perseestä. Pitääkö olla niinku sen lisäksi vielä tiukka aika? Mä en... Otatko siitä kiinni, Jouko?
Liian hyvä sykli? Miten mä tän nyt teen? Tää on ihan uskomaton. Tää on aivan siis tää on niinku, ihan niinku se vitun magma-päkkätason skitsofreniaa. What the fuck? Näin? Okei. Okay. Vittu, ihan sama. Iframes, no! I think we are cooked. Unless... Anteeksi, mut mitä vittua? Okei. Okay. My god. Oh. Oh my god. No katsotaan. Me... Aha, moro. Ah. Will this make up for it? Of 10 seconds loss? Noniin. Mä tiedän miten tää geimataan. Mä tiedän. Mä vaan testasin itteeni. Sä et tee tätä mulle, please Backman! Eikä, mitä helvettiä siinä käy? Mä en edes oo tiennyt tämmöisestä tavoista voi kuolla. Sekunti myös. Nyt on hyvä aika.
Perkele. Tokin. Come on. Vittu. Mä en tarvi tota. Yes! Yes! Oh! Oh! Oh my god. Holy shit. Holy fuck. Mä tein kyllä varmasti semmoseen worst levels ranked videon. 180 Miss Pac-Man. Sitten käydään kattoo paljon mä tarvitaan takkenet siihen museoon. Vittu. 150. Okei. Okay. 150 museum. Alright. No ensi videossa sitten vikataso ja sitten bossi. Oh my days. Kiitos kun katsoit ensi videon.